Ja tervetuloa Roitsuvlogiin, ja tänään meillä kokkinurkkauksessa kokkaillaan pizzapatonkea. Yhdistetään siihen tuommoinen hampurilaiskastike, tehdään sekin itse. Ja katsotaanpas minkälaista raaka-aineksista siihen tarvitaan. Pepperonia, sipulia, mozzarellaa, aurajuustoa, tomaattia, juustoraastetta, pikkasen suolakurkkua. Sitten kevyt majoneesi, pirkka, muistakaa pitää olla just tämmöstä. Ja sitten pepperonia, pikkasen tomaattikastiketta, tomaattiketsuppia, savunagaa ja muutama patonkea. Ja semmoista tuli raaka-aineksista, eiköhän ruveta hommiin. Tehdään ensimmäiseksi hampurilaiskastike ja aloitetaan tuttuun tapaan sipulin pilkonnalla. Ja näin saatiin sipulia, saa olla hyvin pientä. Sipulin sekaan kevyt majoneesi tuubi. Sitten laitetaan ketsuppia 3 ruokalusikallista. Tämän näköistä vähän sotketaan. Sitten otetaan suolakurkku ja leikataan 10 siivua. Tässä meillä 10 siivua ja ihan tämmöiseksi pieneksi vaan. Heitetään tänne sörsseliin sekaan. Ja jälleen vähän sekoitellaan. Sitten isketään suolaa. Sitten sopivasti. Sekä musta pippuri. Sekoitellaan. Nyt on hyvä. Onpas kyllä hyvä. Sitten muutuu kansi päälle. Ja jääkaappiin vetäytyy. Sitten otetaan kulho. Ja kulho isketään tämä Napolin tomaattisoossi. Pikkasen lisätään musta pippuria. Näin. Sekoitellaan. Siinä on soossi. Sitten otetaan muutama tomaatti. Ja tehdään tomaatista tämmöstä isoa slicea. Ja näin saatiin tomaatit. Sitten otetaan mozzarellat. Leikataan siivua. Siinä meillä mozzarellaa. Sitten voi laittaa uunin päälle 225 astetta ja keskitaso. Sitten otetaan pelti ja leivin paperi. Ja pellille halkaistaan patonki. Otetaan patonki ja leikataan kahta. Isketään patonki pellille. Toinenkin patonki siihen kaveriksi. Patonkin pohjalle laitetaan tomaattikastiketta. Sitten laitetaan tomaattia ja mozzarellaa vuoron perään. Tomaattia. Vähän voi repiä pienemmäksi myös mozzarellaa. Sitten pikkusen pepperonia. Sitten otetaan tämä meidän oma tekemä soossi. Laitetaan sitä tähän päälle. Sitten pepperonia tähän päälle. Sitten heitetään emmentaalijuustoraastetta. Ja lopuksi vielä aurajuustoa pintaan. Ja näin, tässä ne olisi aika lailla valmiina uuniin. Aika lähellä on jo. Heitetään myös sisälle. Sinne vaan sisälle. Sinne meni uuni noin 8-10 minuuttia, niin noi patongit on varmasti kypsynyt. Mulla jäi näitä vielä pari ylimääräistä. Ja vähän jäi noitakin. Täytyy laittaa pakastimeen. Sekä en myöskään käyttänyt savunagaa. Jotenkin tuntuu, että niissä on nyt ihan tarpeeksi tulisuutta noitten pepperonien ansiosta. Ei oo pakko laittaa tulista, mut sotkekaa tätä tänne kastikkeen sekaan, jos haluatte tulista. Nyt olisi 10 minuuttia mennyt, katsotaan mitä tapahtunut. Oh my god! Ai että mikä tuoksu tässä!
Siis oikein semmonen sulanut juusto. Herran tähän mikä tuoksuu. Ootellaan, että vähän piilenee ja eiköhän maisteta. Oh my god. No niin, ja tässä meillä on nyt valmista pizzapatonkia. On vähän jo viileämpi. Uskaltaa iskeä suuhun. Oi että. Nyt. Suosittelen tekemään just samalla lailla kuin videolla. Ai Jeesus, että on muuten hyviä. Nam nam. Pizzapatongit. Täytyy sanoa, että menee kyllä heittämällä meikäläisen top-listalle. Tää on ehdottomasti parhaimpia reseptejä, mitä mulla on. Tää tuli aivan vahingossa. Puolet keksin kaupassa, puolet keksin kotona. Ja kyllä käy hampurilaiskastike tämän kanssa. Ai että. Semmoset patongit tällä kertaa. Oli kyllä erittäin hyviä. Hinnaksi tuli noin 10-15 euroa. Riippuu vähän kuinka paljon ostaa. Ja eihän tässä. Jatketaan taas seuraavan videon merkeissä. Roitsuvox kiittää ja kuittaa näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.